Ai oikein? Me ei pitää, kun me saadaan katsoa siellä sitä ihmiseltä. Otu salta. Ihan pusu helvet vittu. Älä ole yhtäkään sanoa vähän. Vaikutus kun valpaikan. Mua ei kiinni. No vittu, mä kysyn, että nää mua sun numeroon. Jos mä sen numeroon, niin tuu kärryyn. Et toi mua vähän paikalla. On tuolla, se on kompaloitu. Onko sulla aina sellainen veto? Mä lämmin puheella. Joo, mä kysyn teille. Ei tule vaaleja. Kyllä loppu se on. Ei oo ei oo mahdollista Jacket Onexista. Mä ostin siitä vielä siitä, kun tuo Ansa päälle siitä se. Joo, siitä vielä ostanut. Mä sanon ehdottoon, sano. Anna! Kyllä. Sulla on Jimmet sille oma merkki. Ei käytä katsomassa. Ei nyt. Tomppa! Oliko se mukana kun mä ostin? Anna mun pusun. Mä voin suka vetoa. Jacket on se kyllä yhtäkään ole paikkaa. Jimmet sille toi on vittu ihan oma tuolla. Ei oo. No sä puolet kohdalla mä haluan. Mä voin sulle niin monesta vetoa. Mä en halua lyömään. Missä on tosi? Anna. No, mennään käydään niin niinku et... Mä tiedän, että sulla on tämmönen paitista kauden kuvia. Ihan täyden, tiedätkö sattumat jäljellä. Tähän kämpään. Mitäs sattumat? Se on ihan täällä näin täysin. Ei, mutta en mä ollut kauden paikalla. Kyllä vetoo. Ihan oikeesti. Kyllä vetoo. Ei niin. Ei oikeesti vittu mene läpi. Mä sanoisin sen sulle. Ei niin! Joo, niitä paidas lukee minkä valmistaja se on. Niin, ja kato. Mä muistan ton merkin. Just nää samat nauhat. Ei, mutta se näkee kyllä vetoa. Ei kunnolla. Kyllä vetoa. Ei toi mene ihan oikein. Eikö se olisiko ihan oikein? Ei se ole. On se mun yhden piste nyt. Ota, se on siinä. Lähdätkö nyt kotiin seuraavaksi vai? No niin, mä katsoin. Veevi, paidas näkyy se. Veevi, kuuntele, se paidas näkyy siis se... Tuleeko mä turhaan sanoisin tommoista? Ota paina voisin. Kyllä valmistaja. Katsotaan. Se näkee mulle pesulla. Niin mitä tää näkee? Pesulla. Ei se Mikko. Niin, ja toi on tasan mun paita muuten. Ja se on kyllä Jacket. Niin? Mä voin... Jiis. Mä voin vittuilla mun elämäni, että ottaa mun paita ollut. En mä lämmitele toi. Veto! Ei pitäis kyllä täällä vetoa. Mä tiedän tasan tarkkaan. Itse asiassa mä ostin. Mä vuosi mä ostin. Rajallinen oli ainakin kun mä ostin ton. Joo, mä ostin. No ensin jos sulla on tommonen hiirimistä. No mitä? No niin parempi olis. Sitä ei. Sama soittaa sen. Mä otan ne. Mä en sulla sanominen ihan oikeesti. Mä etsin sitä reikää, kun ei tuolla... Me tehdään se meidän juttu, mitä se muita reikää. Se on tuopetattu sanan kiurusteluksiin saman sitä. No eikö mä oon nauraa se hetken. Susu paina kalkia tilaa. Ei, mutta tehnyt. Ei, se on komplokunnan. Leija. Ne muuttuu ennen. Tai nimeni yhdessä, niin siinä olisi se merkki. Se loppu se kuva. Ei olekaan. Se on, että sai niistä jostain Jimensyydessä ostettava, mistä oli. Mä oon se kotiin vielä, se oli Masterno keskusta. Mä oon ottanut tää Jätten Jomeri. Rauhtunut se. Mä tiedän, että on mun paikka. No mitä se on mun paikka? Vittu kaikki on samanlaisia. Niin jo. On kaikissa halvimmat, mitä oikein. Tää on se yksi nahkelasta, se 20. No kun on yksi kuva, niin tässä on vitu yksi laiteja. Rauhtunut vähän. Mitä?